Voidaan kerätä. Nyt vielä toinen kuu tuota. Kynsii. Hyvä. Eikö ihania? Ova kuissuu. Mietin kassi. Ei sun kassi. Sakset vai? En tiedä, ne varmaan jäi maahan. Onks ne siellä pohjalla? Ei oo. Täällä ne on ylhäällä. Tässä. Me käytiin kiskalta ostamassa jäätelöt ja matin sämpylän ja tultiin vähän rantaa syömään. Me tultiin just tosta rannalta kotiin. Nyt mä ajattelin tehdä meille kanakeittoa ruuaksi. Mä teen nyt sen verran ison satsin ja sitä riittää huomiseksi. Musta on ihanaa, kun on ulkona ja sit tietää, että kotona on valmiina ruokaa. Ei tarvitse kuin lämmittää, niin teen nyt ison maan määrän kerralla. Mun tulee aina, jos vaikka uimassa tai jossain rannaa, mun saattaa tulla yhtäkkiä vaan ihan hirveä semmonen suolainen nälkä. Vaikka mä söin siellä rannalla leivän, niin musta silti tuntuu, että mun tuli ihan semmonen huutava nälkä. Onneksi tää kanakeitto on suht nopea, mutta mulla olisi nyt nälkä. Nyt se saa keittyä siinä vähän aikaa. Meillä oli tullut nämä sireenit jo kukkaan. Ei ihan kaikki ole auennut, mutta osittain mulla oli pakko käydä ottaa muutama oksa mulle maljakkoon. Meillä on siis semmoinen vanha piha, niin meidän siinä pihapiirissä on tosi paljon noita sireenejä, niin niitä saa kyllä sitten aika paljon kerätä maljakkoon. Mutta ne ei vaan kestä kauhean pitkään, kun niissä on toi puuvarsi, niin aika nopeasti nukahtaa. Mutta kyllä ne muutaman päivän siinä selviää. Sitten mä ajattelin tehdä taas tänä vuonna, mä en tiedä, jos joku on katsoi viime vuonna mun videoita, niin mä tein semmoista sireenisokeria, mitä voi just käyttää vaikka lettujen kanssa tai vaikka teehen tai johonkin, niin mä ajattelin, että mä voisin tehdä sitä tänä vuonnakin. Se oli kyllä hyvä, mä tykkäsin siitä ja säilyi hyvin ja pitkään. Mä huomasin tuossa äsken, kun mä olin tässä jotain järjestellyt, niin mä olin laittanut vahingossa tämän kynttilän näin suoraan tämän keittiön kaapin alle. Onneksi mä huomasin ajoissa, ennen kuin se ehti lämmetä, että siirsin sen oikealle paikalle. Muistakaa aina olla varovaisia kynttilöiden kanssa. Kello on just 4, mä just soitin Albertin kotiin, kun sillä alkaa noin, se oli kaverin kanssa siellä rannalla leikkimässä. Kaveriporukan kanssa ja sillä alkaa koristreenit, mutta samaan aikaan tuli valmentajalta viesti, että valmentaja on sairastunut ja koripallotreenit on peruttu, niin me sovittiin, että Albert saa nyt lisäaikaa olla sitten siellä rannan leikkipuistossa, kunnes ruoka on valmista. Tässä menee kuitenkin vielä hetki, kun nämä kasvikset kiehuu. Jotenkin ihan ajatella, että ihan muutama päivä enää, niin
pojilla alkaa kesäloma. Ja sitten mulla on vapaita tekee mitä vaan. Mulla monesti on niin, että mä suunnittelen aikatauluja, koska kun mä teen kotota töitä, niin mulla ei ole niin tarkkaa, että mihin aikaan mä sen teen. Mä voin tehdä viikonloppuna tai mä voin tehdä illasta. Ja niin sitten mä suunnittelen aina kaikki, että ois ihanasta, kun aamulla mä herään, sitten mennään sinne tänne. Sitten on aina koulussa, nyt on ihanaa, kun alkaa kesäloma. Muutama päivä enää jaksetaan ja on ollut pitkä vuosikin, että pojat on hirveän hienosti jaksanut koulussa. Sehän on lasten työtä. Ainoa vaan, kun se aina harmittaa vähän, kun Denikselle just kesäisin on niin paljon töitä, että se ei pääse sitten meidän kanssa niin samalla lailla nauttimaan. On. Ja toki viikonloput, vaikka sillä niissäkin monesti on aina jotain hommia, mutta kuitenkin pääsee vähän sitten tekemään jotain yhdessä. Joo, saat mennä ylös. Huuka on siellä yläkerrassa. Niin noissa mun edellisellä videoilla niin meillä oli semmonen vuokrapalju. Ja me päätettiin, että me ostetaan siis oma ja me tilattiin oma. Mutta siinä oli toimitusaika, oliko se 4-6 viikkoa. Niin me oltiin haluttu, että se olisi tullut meille juhannukseksi. Mutta se nyt ei tietenkään ehdi siihen juhannukseen. Tai no siis juhannukseen on just 4 viikkoa, mutta en usko, että siihen kerkee. Niin sitten me laitettiin sinne paljon vuokraajalle niin viestiä, että jos sillä sattuisi olemaan vielä juhannusvapaana, ja sillä oli, niin me vuokrataan nyt sitten vielä juhannusviikon lopuksi, ennen kuin saadaan se oma palju sitten. Vähän kiva, mä otan nyt sitä, vaikka mä tiedän kesäaluilla, en ei se sanoa näin, mutta siis mä odotan niitä viileitä iltoja ja semmoisia pakkaspäiviä, että pääsee kans kokeilemaan sitä paljua. On se ihan erilaista kylpeen lämpimässä vedessä taivasalla. Ihan oikeasti kuin joku avanto. Vaikka avanto, sehän on hirveän terveellistä ja kaikkea, mutta se on jotenkin ehkä vähän liian vilposta mulle. Dennis käy avannossa ja Alberthan ui ympäri vuoden, mutta mä mieluummin ehkä oon tossa lämpimämmässä vedessä. Ja sitten se on Venlankin kanssa niin kuin paljon mukavempi kuin sekin voi olla siinä. Tietääks joku muuten, onko sille joku syy, kun kaikilla on paljussa pipo päässä? Mä selviäis varmasti googlettamalla, mutta en mä nyt lähde heti googlettamaan, mutta onko se jotenkin sen lämmön karkaamista, kun päästähän karkaa lämpö, niin johtuuko se jotenkin siitä, että minkä takia pidetään pipoa paljussa vai onko sillä joku muu? Aina kun tekee ruokaa, niin pitää vähän syödä. Sitankin nää tähän. Jos mä teen keittoa, mä en kauheasti tykkää käyttää niitä pakastekasviksia. Mun mielestä jotenkin se muuttaa sitä makua. Mun mielestä tulee paljon parempaa, kun käyttää tuoreita kasviksia. Eikä se pitkominen nyt niin hankala. Ja ne on aika pieniä. Ne, mitkä on pakastepussissa, on niitä varmaan eri kokoisiakin. Mutta ne on aika pieniä, niin siitä tulee helposti vähän semmoista sosetta. Musta oli kauhean kiva huomata viime videon jälkeen, että ei olla kovin, en noit puolitakaan, ei mulla kovin kaukana enää 2000 tilaajasta kanavalla. Kiitos. Ihan hirveästi tuntuu kauhean kivalta, että te olette tilannut. Niin moni on tilannut mun kanavan. Tuntuu siltä, että haluan vaan tehdä lisää ja lisää videoita. Että ainakin siellä joku katsoo. Mä muistan silloin, kun mä tein ensimmäisen videon YouTubeen, niin mua jännitti ihan tosi paljon ja mä ajattelin, että ei varmaan kukaan muu ikinä tilaa, paitsi mun äiti ja sisko ja isä ja ehkä Denniksen äiti. Mut sitten teitä on nyt jo siellä kohta 2000. Se on ihan hirveän iso määrä ja mä oon kiitollinen joka ikisestä tilauksesta, koska se motivoi mua tekemään tätä lisää. Koko ajan niin kun tuntuu kivalta, kun mitä enemmän siellä on katsojia, niin se tuntuu kauhean kivalta. Ja se, että joku on halunnut, niin kuin vaivautunut tilaamaan koko kanavan, niin ihana. Kiitos. Oi, näyttää niin hyvältä, niin ihanat värit ja tuoretta. Nyt mä kohta voin lisää vähän vettä tonne ja sit laittaa noi sinne lillumaan. Moi! Moi! Mitä rakkaani? Wow! Moi. Oliko sulla ikävä? Oli hyvältä. Ihana kuulla. Moi. Mitäs meillä tulee? Kanakeittoa. Ihan. Sä oot ajoissa tänään.
Joo, kalusta hajosi, niin pääsin lähtemään. Oikeestikko? Ei mitään iso soikonetta. Mutta ei sitä häviä. Let go rain. It's not your song to sing no more. Goodbye blame. Weights can lift you up, but you can find a way to drop them. Can you feel the wind? Say you do, it's how it all begins. Then comes reason, then purpose. Well, you will find your way. Meantime, may the sun bless you with its rain. Nyt mä vaihoin mulle vähän rennompaa päälle, koska mä joudun nyt istutushommiin. Mä olin ottanut nyt vuorokauden noita herneitä, eli mun pitäisi laittaa ne näihin laatikoihin. Mä oon vähän myöhässä, viime vuonna mä laitoin aikaisemmin. Mä luulen, että meitä on kuitenkin saada satoa. Tässä on vähän eri lajeja, niin mä sekoittelen niitä ja laitan nämä laatikot täyteen nyt. Kuuluu aina välillä piip, se on kun meillä on myyränkarkotin tossa, niin siitä kuuluu aina semmonen ääniätärinä. Moi! Niin, sen takia kuuluu aina välillä piip ja semmonen surina. Mutta nyt pitäisi alkaa laittaa näitä. Mä olisin tulla näyttää teille, miten meidän nää kukkii täällä oikeasti. Siis ihanaa, tää tuoksu on niin hyvä. Mulla tulee hirveän paljon mieleen meidän lapsuuden mökki, kesämökki. Siellä kasvoi näitä ja se tuoksu oli aina, kun sinä ajoi kesällä pihaan, niin se tuoksu tuli heti vastaan. Niin, mä rakastan. Tää on oikeasti varmaan, jos mun pitäisi valita yksi, mitä mun puutarhassa olisi ainoastaan, mikä kukkii, niin se olisi kyllä varmaan kissireeni. Niin mä tykkään siitä niin paljon. Kattokaa ne, miten ihania ne on. Nyt mun pitää mennä laittaa Venlalle iltapala, iltakylvyt ja nukkumaan, niin ajattelin, että mä tuun vaan kertoa teille näistä vielä. Täällä alkaa olla itikoita. Niitä mä en oo kyllä kaivannut ollenkaan. Mä oon allerginen itikoina, niin mun tulee ihan hirveät paukamat kuin itikkapureen. Eiköhän mekin tääkin kesän pärjätä.